Nukuitte kyllä. Joo. Ei, joo, hyvä. Ole hyvä. Joo. Minä olen Liisa. 60 nainen. Tuossa oven takana asuu Malla. Paras ja pitkäaikaisin ystäväni. Minä olin Stockmannilla, ostoksilla. Yhtäkkiä sain tämän kukkakimpun. Ihan tuosta vaan. Voitteko kuvitella? Minulle annettiin. Minulle! Ihan kuin joku enkeli. Tai miten se nyt sanoisi, joku... No, ihan niin kuin enkeli olisi ne antanut. Minä jäin siihen ja toljotin. Ja kun en muuta keksinyt, niin minä ajattelin, että minäpä annan tämän Mallalle. Kyllä hänkin ilahtuu kukkakimpusta. Oven takaa kuuluu askelia. Kuuletteko te? Eikö tuo ole television ääni? Malla! Täällä on Liisa! Minulla on sinulle jotain! Ei muka ketään kotona. Sama juttu joka kerta. Vuodesta toiseen. Malla sitä paitsi on kotona, naapuri tiesi kertoa. Ja Malla on sairaslomalla. Olkapääleikkaus. Ne on ikäviä ne. Malla ei avaa. Ehkä hänellä on huono kuulo. Ja tietysti selittäisi. En yleensä halua loukkaantua. Minä ymmärrän. Yleensä ymmärrän. Ymmärrän huonokuuloisia. Ja mitä nyt kaikkea vaikeutta ihmisellä on. Minullakin on polvessa vikaa, mutta... Koiran kakkaa. Minä tiputan nämä mallustiluukusta. Älkää kertoko kenellekään. Te ette varmaan ymmärrä tätä pussia. Että miksi minä olen näin ilkeä. Minäpä kerron teille. Neljäkymmentä kahdeksan. Niin kauan minä olen ollut Mallan ystävä. Ystävyys. Se on minusta jaloin muoto, jolla ihminen voi toisen tuntea. Niin minä ajattelen. Me tutustuimme mansikoiden vuoksi 16 kesäisinä Suomenjoella. Oltiin poimimassa. Kesätöissä, niin kuin kaikki. Siellä me mansikkapenkkien välissä kyyristeltiin ja unelmoitiin Hanneksesta lähinnä. Niin minä sanoisin. Hän oli semmoinen komea. Tai salskea, tai... Tai kyllä häntä komeaksi voi sanoa. Turkulainen poika. Tai mies. No, poika enemmän. Jolla oli... Ihanat ruskettuneet käsivarret. Mutta kun Malla oli ujo tai arka poikien kanssa, niin minä yhtenä päivänä etin Hannesta mansikalla. Vai millä kivellä? Ei se kivi ollut. Mansikka se oli. Raaka. Ja semmoinen kova taisi olla, kun napsahti. Ja sanoin, että Malla se oli.
Anneksella ja Mallalla menikin sitten koko kesä kikatellessa. Minä kaadoin omista ämpäreistäni Mallalle, kun hän ei tietenkään ehtinyt töitä tekemään. Malla sai ensisuudelmansa. Minä sain ystävän. Ei se huono kauppa ollut. Hannesan siitä sitten hävisi, kun Suonenjoelta lähdettiin. Eikö se mikään ihme ollut? Minä heitin Hanneksen puhelinnumeron salaa roskiin. Mutta ei se Mallaa hidastanut. Kohta löytyi Jukka ja sitten taksa ja mitä näitä oli. Syksyllä Malla opiskeli päivät ja juoksi niiden poikakavereittensa kanssa tai mitä ne nyt olivat. No niiden kanssa juoksi yöt. Hyvä, jos vilaukselta nähtiin. Sitten kävi niin, että se Mallan paksuhuulinen poikakaveri, se LVI-asentaja, ajoi mopolla. Ja Malla oli kyydissä ja kuinkas ollakaan. Törmäsivät betoniporsaaseen. Siinä murtui Mallalta reisiluu. Minä tietysti autoin häntä kaikessa. Sen kipsin ja kainalosauvojen kanssa. Se kaikki oli niin kivaa aikaa. Ne kuukaudet. Sitten Malla muutti sen paksuhuulisen luo. Malla ei koskaan vastannut soittopyyntöihin ja sitten aloin kirjoittaa hänelle soittamisen sijaan. Kirjo on niin helppo. Sen voi vastaanottaa ja avata silloin, kun haluaa. Minä olen kirjoittanut hänelle vähintään kerran viikossa. Kyllä, vähintään, niin minä sanoisin, jo 48 vuotta. Mallalta tulee vuosittain joulukorttia, ehkä yksi lyhyen läntä kirje. Niissä hän kertoilee jostain ruusupensaista ja siirtolapuutarhamökin kunnostustarpeesta. Ai niin, kerran. Minä jopa käytin puolet kesälomastani siihen, että autoin häntä sen mökin maalaamisessa. Ja voitteko kuvitella? En saanut edes kutsua puutarhajuhliin. Onko se oikein? Enkö minä olisi ansainnut jotain? Vaikka onnittelupuhelun, kun tuli täytettyä pyöreitä taas kerran. Tai vaikka edes tämmöisen pikkuisen kukkakimpun. Minä kippaan nämä kakat postiluukusta sisään. Se on kosto. Niin minä sen sanoisin. Se on haista B-malla. Niin minä. Kauhea tätä hikeä. Mitä se pahuus ihmiselle teettää? Tältä se tuntuu olla paha. Olet ihan hullun hyvä, enkeli. Minäkö hyvä? Oliko se enkeli, minkä minä tänään näin? Höpsis, ei. En minä semmoiseen höpötykseen usko. Minäkin olen ollut enkelinä jo ihan liian pitkään. Ja minä kuulkaa irtisanoudun nyt. Ja laitan nämä kakat. Vai laitanko kukat? Olenko hyvä? Olenko ihan hullu? Ja aina vaan hyvä! Pitääkö minun olla tällainen? Onko tämä minun osani maailmassa? Olla aina vaan hyvä? Pitääkö minun olla tällainen? Onko tämä minun osani maailmassa? Olla enkelinä toisille? Vai laitanko kakat? Kukat? Kakat. Kukat? Kakat? Kukat? Kakat? Jätäkö kukat vai kakat? Mitä sanotte? Ei.
En minä ainakaan tätä kakkaa tänne jätä. Siitä se kuitenkin laittaisi ruusupuskaansa ja saisi ihanat ruusut. Kiitos. Hyvä. Se on siinä. Se on siinä. Loistavaa. Hyvä. Hyvä Heidi. Katko. Hyvä. Joo, hyvä. Ihana. Vähän tulisi.